Näin teet maailman pehmeimmän muumion. Jos kotoasi ei löydy aitoa egyptiläistä faaraota, värvää joku lähipiiristäsi muumioksi. Laita hänen päälleen ihoa myötäilevät trikot. Sivele tulevan muumion silmien ympärille kauhua herättävää väriä. Kieritä muumion ympärille reippaasti luotus embo vessapaperia. Aloita jaloista ja nouse vaihe vaiheelta ylös. Teippaa vessapaperin päät kiinni muumion kehoon. Muista jättää muumion silmät ja suu esille pelottavuuden lisäämiseksi. Oven takana on hyvä muumion säilytyspaikka. Tee muumio-yllätys selän takaa. Kukaan ei tiedä, miten muumiot tanssivat oikeasti. Pehmeä Halloween!